eteen, painaa maalikulmalle, sieltä tässä pelaajat. Sinisen kulmaan, ojan takana jälleen ajamassa tekopaikkaan saakka, pujottelee sinne maalin kulmalle ja nyt tulee rangaistus Salmela. Salmela poikittaa, Heimo Salmen laukaus, ohjuri oikein sieltä haetaan, kiekko tulee lopulta maalin kulmalle, Erholtz kääntää ja siitä tulee tämän ottelun avausmaali, eikä se ole Erholtz suinkaan, joka tuon käännön tuosta laittaa, vaan se on S-pelaajista sitten lopulta Dylan Fabre, joka tekee tämän ottelun avausmaalin. Se tulee ajassa 13.19. Tyylikäs kääntö Dylan Fabrelta. Tässä viisikolta Revolle pelataan sitten tonttia keskustaan. Järvinen peittää sen, mutta S pääsee purkamaan ja 2-0 osuma. Syntyy Dylan Fabrella vasta, se syntyy tällä tavoin ajassa 29.53. S ottaa voiton tästä ottelusta. Dylan Fabren kahdella osumalla. S kurottaa lukon ohi ja porilaiskannattajat saavat aihetta riemuun.